Look. Palikhan auto tuonne. Jää se sinne, niin Mä lähtin. hiiret syövät. Eikö ne muuraa senkin? No. Autossa on. Eilenkö se Vilja näki pikkusen muurahtajan, että onpa pieni orava. Pikkunen orava. Pikkunen ovella. Kyllä meni auto. Mihin? Mä. Kenen kanssa on nukkunut? Papan kanssa. Eipä kun mummon kanssa, että sinä pappan kanssa. Sinä nukutko mummo? Nukkusin vieressä. Ja tässä nukkuu. Häh? Patja tässä. Niin. Ätänä. Ätän. Tengit. Kutuna olla. Meillä on putuva Oulu. Täällä on iso muura. Missä minä? Tuo on muurainen. Vaikka on. Hyvä. Aus! Ei Muurainen. se nyt tänne tule se siellä maassa. Tätä putua. Apua. Muurainen. Mitä tää on? No. Mikä? Mikä? Tuoko? No siinä se on Juha tehnyt Mikä? sen. Mitä tämä on? No. Sillä lämpiäkin tämä huone. Luonno. Huone lämpiä. No niin. Aletaan sitten. Keittääkö se pappa kahvia? Ei kai. Missä pappa on? Keitäkö ne kahvia? Kuka talavirran ottaa? Ettei tämä Naiset kyllä tee mitään. Ei, Ihan se hyvin meni voit joukkaan. mennä. Niin meni nu. Se meni kotiin. kotiin. Kauas se meni kotiin, omahan kotiin. Omahan kotiin. Yksi lahata. Muurainen meni omahan kotiin. Tää ei mene tukka. kakkis. Toi. Istutaan. Toi. Papa sinne. Tuo. Mitä? Pois satut. Ei kun pallelee päät. Siinä on kahta jälleen. Lälläli pyörä. Niin. Lällaripyörä. Vai kuten lällaripyörä? Onko Julius lällaripyörä? Häh? Ootko? Ottakaa näitä rautaa. Ei ne, kun niin pitää panna. Tässä nu. Siellä olisi sitä levyä kuminauhaa kotona. Laittaa siihen. No siinä joku nauha. No ei se voi olla.